nähnyt YouTube täällä on Juhis ja niin puhuttiin 902. Ja mitäs me tänään puuhaillaan? Mä ajattelin, että Fit Beastia aloitellaan tässä. Okei. Toivottavasti oot pelannut, mie en oo ainakaan. En oo hirveesti teikkä. No niin. Vähän testannut. No tossa on ainakin öljyä. Joo, siellä näkyy vuori. Öljyvuori. Täällä on näitä. Vaikka jos puuta hankis ensimmäisenä. Jos me vaikka vähän säätäisin näitä omia asetuksia vielä. Säätä se. Ja otetaan nyt puuta. Tää siitä liikin. Näin. Mä katsoin, että tuli sinne... Oho! Tää on hyviä näitä. Cotton seeds. No niin. Tää on hyviä näitä, kun puuta ainakin tarpeeksi isoja puita. Ja tälleen ei ihan lopu heti. Niin. Tässä on pian luola, tuossa on hiiltä just sopivasti, nyt tarvittais vaan puuta. No tuossa on just sopivasti. Puhun vähän kovempaa, niin kuuluekin. Yö pöytää. No ottaa tuon. Nyt on tikkuja, tikkuja. No. Sitten on tossa tehdä lisää lautaa, kun ei oo mennyt kiveen. No, Fit Beast. Fit the Beast, joo. Hirves. Yksi kappale. Loppu siihen. Tarvitsi nyt tikkuja, me vaan heittää, jos ei teet. Heitä vaan tikkuja, me kerää tätä raakapuuta tossa. Joo. Tos vähän näkee tätä kartatkin, niin se juoksi. Ai niin, tässä on tuo karttasysteemikin. Kyllä. Ai niin, waypointit sit pystyy tuossa on ylhäällä plussa ja kysymysmerkkiä näin, niin siitä pystyy laittamaan waypointit, minun mielestä. Eikö pillo? Eikö? Tuosta viivasta. Joo. No. Missä se? Tänne meni takaa. Tässä me joo. Tässä me joo. Anna. Niin, mitä? Tikkuja. Tukkuja. Me heitin sulle äsken. Yhden sain. No nyt sä oot kaikki. Onko se työpöytä? Oo. Oh. Noin. Vois tosiaan tehdä vaikka vaan nyt tässä alueelle pääsee, niin se ekas jakso se hei, niin seuraavassa vaikka se majaa johonkin puuhun tai... Joo. Katsotaan mihin lähtee. On kyllä tutkimista tästä peliä. Onko eka kertaa pelataan kummatkin. Kaksi hiiltä tuli tosta. Nyt kerätään tätä kiveäkin aika runsaasti. Joo. Mikäs musta täällä on? Missä? Nyt hävisi. Tuli tommosen alojen päälle tai mustaa, niin sit se hävisi. Varmaan varjo. Oo, oo. Noin. Tulee kiveä, minulle ei ole vielä. Mitäs tehdä, että... Jääkö se pöytä nyt tohon? Jäi. Ota vaan mukaan se. Joo. Tarvin sitä vielä. Joo. Joo. Tää on mukavaa tää aloittelu näitä. Ei hetki, pääsee tahti. Tässä olisi täällä pieni lampipaikka. Tuosta tikkua. Mikä? Tarvitsee jotain. No ei ämpäri, ei voinut puuta tehdä. Ei niin. Hei, täällä olisi kaakaopapuja. Tää pavut talti. Joo, hei, tässä me ollaan tähän. Se meni arku samaan tien. On näitä puita. Cocoa beans. Joo. Miten samaa tee? Riittää nää. Riittihän nuo. Joo. Kaks arkkua. Sanot vaan sitten niin. Heitän. Otat vaan mukaan ne. Heitän sit johonkin. Katsotaan mitä näistä ruohikot saa. Mitä se niinku on? Ehkä jos tulis jotain erilaisia siemeniä. Aa.
etsiin niitä puskia, mistä me on katsellut. Eri värisiä pusikoita, missä on niitä marjoja, missä niitä on hyvä kerää. Joo. Tos tuli tavallisia cotton seedejä. Sun nyt tota kirvestä tai hakku? Hakku tai... mulla on, mutta ei kirvestä. Me saa jossain vaiheessa tehtyä kivi kirve. Joo, me tehdään samaa kuin me ei täällä hakkaa näitä kiviä. No, me käydään tutkii tätä saarta tässä. Juu, anna mennä. Mikä tuo punainen on tossa? Ui! Mikä puu tää? Minkä värinen? Punaiset tai tällaiset vähän punertavat lehet. Tää oranssit on jo. Ja niin, mitä sä sanot? Sulla on hakku. Niin. Joo, selvä. Se kirjoitetaan sivuille. Vielä vähän pienemmät renderiä. Tuosta. Kirjoitetaan, ei tarvitse kivyä. Ei ollut puukirjoitetaan enää. Katsotaas, mitäs puuta tää olis? Tää tai tigerpuu. Sitten. Onpas tyylikkään näköistä. Oliko sun lapio? Ei. Tarvitse lapio. Mä ainakaan jäin vielä. Joo, tigerpuut. Joo, no niin. Tigeripuut. Miten meitä kiviä miekat tosta? Tigerpuut, ettei se oo se saatana golfaaja. Niin, ei se oo se kuitenkaan. Toivon mukaan. Kui iso tää puu on? On tää aika iso. Luis semmonen pilvi yltävä puu vasta, että se suri. Niin, pääsit tekemään sinne. Niin, hei, täällä tota yö tuli, että ei ois nyt huomannut. Tuolla on yksi iso puu. Joo. Joo. Jes, mulla on sulle miekka. Miekka tuon mihin sun tässä hävisi. Me ei tuu sinne päin. Niin lähet. Kohta kartat varmaan. No tänne eteläsuuntaan me lähin. Aa. Eikö vesti. Tuolla näyt. Siellä. On kyllä hyvä tää kartta. Voi kyllä antaa plussat kartasta. Kyllä. Kartta systeemi. Ai niin sitten se on tää hattusysteemeetkin. Et... Te? Niin. Ai joo. Kiva etiskellä sitten tää hattuja. Siellä tää kuule miekka. Tossa on kirvesveli. Kiitän. Näin, mutta molemmilla kirvet, että meidän puukirve vähän pois sieltä, niin oota me heit... Ja saat sen, niin heitä hiites. No. Ei sulle. Ei se mitään, ei se mitään. Kato. Ootas. Mustikkapens. Missä? Täs. Siel. Tähän mustikat tallut. Siellä on skelee. Ennen hakkaa skelee. Oho, vielä lakipiikki tuli tos, ei se mitään. Kaikki vähän, että hei, tää on laava. Okei. Okay. Näkyy heti tässä. Menee tänne alas ihan tämmönen kunnon luo. Hei, täällä on, mitä täällä on tää keltainen? Keltainen aines. Mitä, mikä aines? Tässä on laavan vieressä. Minä hakkaan ton. Ei vissi ihan... Elä. Me puuha kuulu. Ei onks se, se on minun se pöytä, joo, niin ettei uutta. Kivihakku piti tehdä itelle, mutta en tehdä. Tehdäänpäs sellainen, että laittaa tohon kiveen vähän eteen ja... Mitäs mä en? Ettei tipu tonne laavaan. Vois laittaa ton laava umpeen kylläkin. No, laita, siitä vaan. Päästähän vähän. Tätä nyt suolta se yhden palaa. Ja kun se ei hakkautus vieläkään kunnolla. Ei se kunnolla hakkaa. Joo, et se saanut sit mitään. Ei, pitää olla vielä tehokkaampi. Iroon. No, se oli vaan yksi pala. Täällä on näitä lampaita, tapetetaan näitä lampaita, saadaan sitä villaa. On tuota koulia jo. No, mun kaksi, tuota kahdeksi soihtuu nyt. Joo. Onks sulla siis ylimääräistä kouli? Ei. Okei. Okay. Kun minun pitäis tehdä kans. Ensimmäinen villa. Tuolla on lampaita. Tuolla näkyy joku vikaa vissiin. Joo, ja creeperi näkyy hyvän. Ai! Zombia tuossa alhaalla. Joo. Creeperi tulee. Ai! Ennen se ollut lähellä, niin räjähti. Se suuttuu vaan. Noo. Täällä on lammas puussa. Niin on. Ilmastahan löi minua mestariin lyömään tää miekka.
ilmasta pois. Zombi! Tässäkin on joku, tässäkin joku luola, hei. Oh. Luola monta villaa sulla on? 2. No meillä on 5. Joo. Nyt on 6. Ja voit antaa mulle varmaan se, tuolla on lammi. Ei tarvii enempää. Kun me ei tarvii, jos me sen... Ei, me ollaan 6 täällä. Niin, meillä on 2. Niin. Joo. Heinää näköjään. Barley. Joo. Tehdään tota... Nukkumaan paikka johonkin vaikka. Hei, nyt tää jäi johonkin jumi. Se nyt lähti yli. Se näyttää härät, kun joutuu kattoo karttaa väliin, niin sitten menee ihan eri. Mis me tehdään talo nyt? Ei ainakaan ihan pusikkoille. Tehdään vaikka tähän lammen veneen johonkin. Niin se on pien mökki aluksi. Niin, kaksuttunut. Kuole lammas. Ei myy. Tähän väliin... Ei, minulla on tota, ei ollutkaan. Laita se työpöytä tähän. Joo, minä menisin. Joo. Tää on tota... Tehty lapio. Siinä tota... Sulle toinen läpi. Minulla on jo. Ai sulla on jo. No niin. No nyt tosta ylimääräistä. Tosta vähän saa tehtyä lasi. Tää on vielä lisää sitä hiekkaa niin itelläkin on. Oho, mitä tälleen? Mitä? Tök tök. Tökkäskö vähän? Vähän väliin tulee semmosia. Dyn dyn. Kyllä tämä tästä tämä homma lähtee taas kulkemaan. Kai nyt te tuu vaan semmoista... Taas semmoista yötä, että valvoo niinku ihan hemmetistä joskus. Niin. Nyt on tohon... seuraava ihan ummeessa. Siihen muutas... Joo. Mä voitais tehdä tänne se maini. Ai minne? Tänne. Niin, sinne. Heitä siihen joku... Mikä sen nyt heität? Meitä kohta. Tääkö... Onko sulla puuta paljon? Mulla ei oo. On mulla tota 18 tammipuuta, 9 tigerwoodia ja sitten junglepuuta on 3. Joo, no me tänään koivutteesta. Tehdään nyt vaan semmonen sekaasikietalo, että kohan jossain saa nukua. Laitetaan aluksi. Tarviiko vielä laatikko tehdä? Me teetään ne mustikafarmi. Ja sä teet jo farmia? Joo, me ajattelin, että me teet tän farmin nyt ekan. Pusalta. Noin noin. Vähän siirretään paikkaa varmaan kuitenkin. Me niinku vaihdetaan samaa kuin armeijan hommisi. Aha, zombi tulee. Tapas. Hirveä näpytys. Niin. Se on hullu zombi, varo sitten. Joo, me huomas. Silti tippu pää. Aivota ne on. Ei, kun semmonen naama tuli. Pää. Näytä. Naama. Näytä. Zombin pää. 397. Heitä miulle. Otas sun takana. No katto. No katso. Noni. Anna miulle se. Minä haluan sen. Se oli miu. Mie tapoin. Pärr. Ei jopa oikeinkään aurinkolasi tällä zombilla. Tii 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 tii. No tossa sulla pää. Ja hyvä droppi. Hyvin harvoin tulee tollasia. Joo. Me voi laittaa se itselleni. Ai. Se ei suojaa yhtä. Ei se haittaa. Vähän on näkö. Ja itses näkönen oot. Pompi juhis. Kiitos. Ole hyvä vaan. Tää meidän kaipas. Kato, mulla on... Tää keijupeli pyörii ympäri. Mitähän vii? Otetaan tommos palloja lenteli. Näytä missä? XP-palloja. Ymmärrän niin. Tää palloja ja sitten kuuluu. Tää vaan lankuista nyt on. Meillä on 64 lankkuu. Mulla on vielä. Pien mökki aluks tähän niin. Mitä lankkuja sulla nyt on? Tavallisia. Tavallisia? Okei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Titamme. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Zombi tulee. Vittu sä näytät häröltä. Hiukset tallella. Mä en tee mitään. Viidakko puuta, mä sammi puuta. Mä oon viita vähän. Nyt on päivä jo. Joo, no siinähän se menikin sit. Jaa. Yks, kaks. No. Mikäs siinä? Hei, mitä täällä? No on just ne pensaat. Ai jaa. No minä kaivan vähän lisää tätä maata pois tästä. Tuossa on kumipuuta tuossa mäen päällä näköisesti. Joo, pitää ottaa ne kumit muuten sit talta. Jää se... Niinku tekkitissä. Niin, tehdään se ämpäri. Ei ämpäri, kun se... Siis se juttu siihen ensin sit... Kerätä sitä kautta. Niin. Soi... Tehtikö se tälleen? Joo. Kyllä kyllä. Mene se tähän. Tritappi. Missä oli? Tossa ylhäällä. En mie tota syvennetä tää meidän allasta. En ku syvennetä. Yhdellä ainakin. Tuolle ei oo. Eikä tuolla. Kumiski tota kum... No nyt saatiin yks kumipuun tota saplingi. Joo. Vittu, se tippuu alas. Mitäs tässä on? Se on kiveä jo. Selvä. Onks tää... Kleitä? En tii. Hätä ota tätä. Mitä se jota? Miksi se ei ota? Joku tippuu tuot puust koko aika. Noin, nyt. Nyt mä sain sen. Toivottavasti ei tuu Enderi taas silleen minulta vaan yks kaksi boks. Kyllä. Niin. Eikö se niin herää? Yks kaksi vaan. Ping! Ääriläinen tappo. Katsotaas minkälaisia... Oho. Mitä? Kato, tossa. Tiger Woodi. Kö? Niin. Okei, okay. Näytti vähän. Se on tollasta. Joo. Tahtaa tuo pää pois, mä oon härän näköön. Nätti lisää. Mitäs sitten? Mulla on hiekkaa. Missä onks meillä uunia hei? Me saa tehtyä, mulla on uu... Missä on uuni? Saan tehtyä. Ah okei, okay. Niin saa miekin. Vaikka kolme. Ja sit pikkuhiljaa tässä nyt kun tehdään, niin sit siellä paljolta vaan. Joo. Hei, oliks sulla mitään... Kivihakku. Mä haluun kivihakku. Onks sun... Heitä yks kivi. Mulla on sulla kivihakku jo. Ota me äkkii te kai. Älä raakapuuta laita missään nimessä. No en laita sitä. Laita ennen lankkaa. Lautaa, lautaa, menee lautaa. Eli siis mitä? Hakku, kivihakku. Hakkuun saa. Älä! Hetkä hukku. Niin, ei hukuun koo. Mie viedä kyllä, mie hipoista. No. Mie kuolee ihan just sitten tällä lyö. Siitä ole hyvä. Täysi tehoinen. Kiitos, kiitos. Mistä mulle ruokaa? Tää vissiin mä näytänyt lihaa syy. Täällä on ironi. No emme sitä voi syy. Kun sanoin vaan, että täällä on ironi. Joo, näytti vitsi vasta se. Ruokaa pyyntä. Voitaisiin lähteä etsiä lehmiä näitä. Joo, ne me tohon mäen päälle, kun tossa aika korkea puu, kun kattoo tonne. Noniin. Creeperi. Älä anna tulla tänne näin. Näin helvettiin. Nyt jossain ikään. Toivottavasti joo. Oliko se siis siellä sisällä? Oli. Ah, okei. Okay. Saa onneksi nää ironit tästä talteen. Noni. Monille vuonna sulla on ukkoja. Yks. Sama. Toivottavasti. Tää levuutu tästä pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa kun materiaaleja löytyy, niin tulee XP:tä niistäkin jostain. Haluan vaikka mitään tällaista. Tosissaan, niin me kun tehdään tätä videoita sillä samoja katsojia, niin tuota me jatketaan sitä normaalia sitten jossain vaiheessa. Täällä on zombi, millä on miekka. Zombilla on miekka, no niin, ota se. Tai älä ota vaan, tapaa se. Ja ota sitten se. Kato, jos siltikin tippaa sitä. Oi! Aimbotteri on täällä. Okei. Okay.
Ei oo kyllä sanonut minulle mitään, mutta no. Skeletoni. Ah. Ai. Onks sun lankaa? Ei oo. Mistä siellä oli, myös lankaa ehtinyt nykyään? Jostain. Ei tullu hämähäkkejä vastaan yöllä, niin... Tarvinnut lyödä niitä. Hei, joo. Minkälaisen katoa se tohon mennessä? Ihan vaan tasaa katto tohon. Mua aika aluks nyt. Joo. Tähän nyt... Pitäis etsiä sapuskaa nyt, ettei kuolla kummatkin. Joo. Mietin se, kun se katoo väliin, tai ton tasaa katoa tähän. Kohan... Joku suoja. Kohta kuitenkin alkaa sataa myöt vähän tuntuu. Oho. Hei, nyt meni väärä puu siihen. Tigeri meni katoo. 17. Otetaan vähän lisää. Mä tein aina sängyt nyt, mä laitasin. Joo. Itse asiassa mä laitan vielä, pitää laittaa kivilattia, vois laittaa tohon. Kaks vielä, yksi ja kaks, noin, kattoo valen. Eikä aivan tyhjäksi. Aha, sinne meni lapia, mutta onneksi oli uusi. Et halunnut sitä minun toista lapia. Oho, oho. Oho, kaveri rupes kaiveli. Oho. Kyllä. Näin, ja nyt sitä kiveä sit siihen. Joo, mulla on yksi kivi. No mulla on 4. No ei tässä ensin. Ne jää hakkaa parit kivet meitä. Kivekset. Ei mennyt kiveksi ja hakkaa enää nyt koskee ihan helvetin. No siinä on eka, toka, kolmas. Montas siellä on, laskehan niitä. No me eka kaivan näitä kiviä nyt jonkun verran. Kun minulla on jo ihan kohta tarpeeksi. Hei, nyt tuli sitä samaa mitä tarvit. Ironia kun löytyy. Oliks sinulla sitä? No. Joo, tehdään semmonen hakku niitä, että saat hakattua tosta, mistä me kaivoin. Sieltä saat semmoista. Mä en tiedä mitä se oli. Semmoista oranssiväristä. Pitää antaa nuo lasit vaan tulla. Joo. No, siinä oli minun kaikki. Laita se keskelle. Jes. Otetaan pian mökki. Semmonen mökki mökki. Hei, me haluu sitä... Oho, eiku joo. Vihivii me lähetti, me on miekka kun... Jaha. Onks sulle se... Mikä? Mikä tää nyt oli tää? Arkku. Joo, on mulla kaksi. No me siirretään tuon keskelle, niin... Laitaan arkut kummallekin puolelle. Joo. Tohon soihtu, tohon ja tohon soihtu. Ei voinut, kaverilla oli ikävä, niin ei voinut vastata. Hei, täällä on meidät pesä. Häh? Täällä on meidät pesä. No ne. Tarvis lisää puuta? Mielellä joo. Tamppeja vai koivuu vai? Ihan samahan se. Okei, okay, joo. No tää meidän timpuri nyt sitten, kun puuset. Saatpa kun tarvitaan. Tosta noin tonne. Mitäs? Et se ei oo ne hakut. Mitkä hakut? Ironi. En mä oo pystynyt, kun siellä on ne lasit vielä. Ai niin. Se toinen uuni, onks sulla kipeä? Oha, minulla. Noni. Miks meitä kaks ovea? Mä en tiiä. Toinen on varmaan pakoovista. Jaa. Jonnekin. Aha, täällä on kurpitsaa. Eiku pomppkin jäi tos puussa, niin just kurpit saa. Eiku kaakao, onko toi jompikumpi ja sit kaakao. Siinä... Joo. Ja sit siinä on meiläs pesää kans siinä samat puu. Tää rupee näet löytyy. No, me teen tekasen tosta toisen uunin, niin... Tosiaan, tässä on tämmönen tekemisen täyteinen päivä. Ensin ollaan täällä ja sit lähetään viskoon frisbeet. Jep, jep. Oho, 24 minuuttia ollaan jo kuvattu vaikka. Ah, hei, täällä on punainen tämmönen. Mikä? Vähiläispesä maassa. No ne. Mä ajattelin, että niillä väreillä olisi jotain väliä tai jotain. Ei periaatteessa. Ne on vaan erilaisia mehiläisiä. Okei. Okay. Ei vieläkään löytynyt, kun... Hei, nyt täällä on joku... Tota on marjapennas. Minkä värin? Vihreä, katsotaan mitä sit tuli. Blackberry. Musta viinimarja. Juu. Voi kohta tehdä mehu. Kyllä. Noin, nyt on ironpikki. No
No niin hyvä, nyt otas se yksi sieltä. Ei. Melkein kuol sydäntä näille. Ai. Mikäs siulle tuli? Hei laita. Sapuskaa tarvitsis. Niin ois minullakin. Meillä on tarkut tänne. Sisälle. Joo joo. Laita tohon ja tohon. Niin. Tänne. Niin. Joo, selvä joo. No niin pois sieltä. Hus. Otko työmaalla. Ei lyö siut kohta. Lä. Niin mullat sinne. Ai. Tää ukko kuolee ihan just. Kuole nälläkään. Elää nyt kuole. Siinä on minun talous kuitenkin, ollaan samassa talous. Meidän on tähän kaveri kaatuu. Syö jotain. Puol HP:ta. Mikä syö tuo Blackberry, auttaa se paljon. Kato. Ei ihan auttanut kuin puol pihviä vaan tohon tuli lisää. Se oli helppo se. Nyt saa ihan kivasti syö. Ei yö taas tulee. No niin, me teemme tähän nopeeta. Pidä farmin. Joo. 1, 2, 3, 4. Me hakkaa tossa vähän kiveelliseen. Nukkumaan sieltä. Joo. Kyllä. Sikö ei saa nukkumisen, se ei saa tota elämää. Eihän nyt vähän määkki tulo. 26 minuuttia. Ei, meillä on ikkuna auki tietysti. No ollaan tää. Käy nukkumaan nyt äkkiä. Me ei voi, kun Monsters nearby. No niin, käy tappaa se homosta. Laitetaan nyt kiveet tohon ensin. No, nyt voi vissiin nukkua. Ei voi. No se on hämähäkkiä tossa katoa. Ei uskalla tappaa sitä, kun meillä on niin vähän enkä. Niin on meillakin. Missä se on? Katella ikkuna, se ääni kuuluu, mutta kato on. Varmaankin. Rotten flesh. Alkaa tämä taisto. Me ei sitten kuole ne tota medut. Missä no, tänne sieltä. Aaaa, tataa, jes. No niin. Nyt pääsee nukkumaan. Mitä sä sait siltä? Kato tähän nyt. Mönjäinen sirpale. Okei, siltä se vähän näyttääkin. Aha, no niin nukkumaan ehe. Jätkä pitää sitä kädessä. Aa, jahu. Se on muu saari. My protection. Joo, mut. Eikö tämän päivän tää eka jakso tässä. Niin, jatketaan näissä tunnelmissa ja se on sitten ensi kertaa. Joo. Se on moro. Joo, se on moro. Hei.